Kyllä, tämä on aivan uusi ja hieno peli kaikille. Vittu, tämä on ollut kohta 2 vuotta YouTubessa ensimmäiset jaksot tästä. Niin... Terve, se on paikallinen sankari tässä ja me pelataan tämmöistä peliä kuin Subnautica. Eli siis tämä on tämmöinen niinku... veden alla selviytymispeli. Tätä on, kyllä te nyt tiedät, video tulee tällä hetkellä 720 kuvaa, 720 HD, eli ei full HD:na. Ihan vaan siitä syystä, että mun kone jaksaa pyörittää sen. Mennään ihan selviytymisellä, eli etsitään resursseja ja pystytään hengissä, juodaan vettä ja din. Eli ei mennä mitään, minä selviän ilman juomatta. Okei. Press any button. Okei, okay, no se lähti... No okei, okay, joo, kyllä mä nyt tämän tiedän. Mun tarvitsee esittää sen. Mä pääsin tähän kohtaan, kunnes mä tajusin, että nyt mä voin painaa eskiä, lähteä pois. Ja nyt. Okei, okay, me lähdettiin escape podilla. Joo, mikä siellä? Okei, okay, vittu, tää konahti. Räjähti muuten aika lujia. Okei, okay, joo. Joo, okei, okay, nyt me tarvittiin tulla ilmakehään, koska täällä alkaa tavarat niinku... pyörimään, ui perkele. Tuo varmaan sattu. Sanotaanko näin, että ainakin mua sattuisi, jos mua niinku napahtaisi yhtäkkiä joku hemmetin super liimatetterö. Toimii! Tykkään tosta, okei. Okay. Joo. Tuosta. Okei, turpa kiinni. Me sammutetaan nyt tämä. Yes. Alo. Putting in emergency mode. Survivor. Great job not dying. To assist you in further survival in emergency situations, you have been issued this personal data assistant. Puhu vaan. Interface visible now. Will organize your inventory. Display currently available construction blueprints. And holds other valuable information. Please take a moment to familiarize yourself with it. Okei, sinikopiot. What? Okei, äänilogit, kuva-albumi, ei oo. Tietopankki. Bla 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 bla. Se on hyvä, kun täällä on osa niinku on... niinku suomeksi sitten englantia. Silleen. Okei. Okay. Lue minut. You are reading now, bla bla bla. Ei kiinnosta, ei kiinnosta. Aurora. Kuinkahan mä kerään vettä? Okay, no ruokaa pitäisi löytää jostain majakkaveden kestä. Joo, joo, okei. Okay. Use a repair tool. Ei mulla on repair tool, okei. Okay. Okei, toi pukaa. Mä toivon niin. Repair tool. Millä vitulla mä nyt teen repair tool? Irtaimista. Varustus. Välineet. Repair tool. Magnesiumia. Crash fish powder ja titania. Okei. Selvä. Mennään katsoa, mikä on maailma täällä. Joo, siinä on luultavasti Aurora, tai onkin Aurora edelleen. No niin, ja sitten hoppista keikka. Mennään tänne. Visuja. Ja sitten ihan vaan nouttina kaikille. Mä en tykkää veden alla. Siis mun mielestä vedenalainen maailma on kaunis. No, miksi mä saan sitä? Mutta se on myös pelottava. Mä niinku siis... mä pelkään aivan... olisikohan tää magnesiumia? Mitä se oli? Suolakide. Okei. Okay. Kvartsia. Mut se on niinku... noin. Okei, okay, mä toivon, että mä saisin tietää aika nopeasti, mitä näillä vitun happosienillä tekee. Okei. Okay. Okei, okay, eli älä kerää happosieniä.
Et mene sinne koloon, et mene sinne koloon. Mä en tykkää koloista. Katsotaas mitä täällä on. No. Miksi mä saa sitä? Why can't I? Ah, mulla pitää olla repair tool. Joo joo. Oi vittu, tää on kaunista. Joo, sori. Hyvä, että toi on huutamas mulle koko ajan. Kai sulla on se fisu kädessä. Hyvä. Nyt voinko mä tehdä täällä nyt jotain? Kiitos. No niin, mä pystyn tekemään täällä jotain. Okei, eli mun pitää löytää vaan noita kaloja. Mennään sitten kalanmetsästykseen. Hyi! Täällä on pimeetä. Wow! That's vitu fucking nice! Lentäviä. Noita... jaa. Saankohan mä sua? En saa. Miksi mä saa sua? Ihan tyhämmin. Kalaa, fisua. 30. Okei, eli näistä ei kannata. Bladderfisseistä, eli ilmapusseista. Hieno suomennus. Niin tota... tehdä tota... joo, okei. Kyllä, tallennamme tähän väliin. Ah, peli tallennettu. Sitten... no yö nyt ei näyttänyt ihan hirveeltä tossa, ainakaan tässä lähimaastossa. Toivon näin, koska mä tuun säikähtään vittu perseeni ruvelle, jos mä jossain vaiheessa... niin tänne tulee ei, hyi! Älä lagi peli. Okei, mä toivon, että toi on ystävällistä huutamista. Aa! Nyt. Caution. Continued degradation of the Aurora's drive core may cause a quantum detonation. Calculating risk assessment. Death by malnourishment, 7%. By physical injury, 11%. By exposure to radioactive crash site materials, 19%. If the drive core is breached, probability of death increases to 65%. Olisi kiva, jos mä pystyisin tekemään sille jotakin. Okei, okay, what the fuck? Ah, joo. Oho, ups. Hyvä, että huomautit. Turpaki ja hengit. Crash fish powder ja magnees. Mistä vitusta mä löydän niitä? Niinku... tommosen mä haluan. Pekka-kala! Pekka perkele! Hoho, keillä on nyt kova tunne, että tota... mä oon jotakin... jotakin jättänyt huomioimatta. Koska... just näin. Täällä on niinku... okei. Mitä mulla on? Elikkä repair... eli mä olen vieläkään catfish. Silikonikumi. Sitä vitusta mä saan silikonikumia. Ravinto. Joo joo, pystyisin tekemään, mutta en mä tarvitse. Lasi, magnesium, titaani. Kyyläköynnössiemen nippu. Oisko se? Fuck, se oli tuolla päin. No, ei ota kun mennä tutkimaan. Mut onko näissä köynnöksissä se, että näihin tarttis sitä vitun veistä? Eli pitäisikö mun löytää eka veitsi ja mikä siellä uiskenteli? Vai näinkö mä harhoja? No, samapa tuo. Ei se on niin just tahansa. Kunhan mä nyt... yi! Oli täällä tommonen vitun töttöröhattu. Mene helvettiin siitä. Warning, local radiation
readings exhibit characteristics consistent with total degradation of the Aurora's dark matter drive core. A quantum detonation will occur with a probability of 85.5%. Advise observing a 1 kilometer safety range. Joo, ei mua nyt kiinnosta, kun mä haluan nyt sen... Vittu kun tuu... Oh! Kone, please. Please. Älä lagitti. Lisää mandaatteja. No ei, nyt täytyy vähän observoida, että onko täällä... Olisiko siinä? Pääsinkö mä? Oi, nice! Mä pääsin siis tuoltakin. Okei, mun pitäisi nyt pystyä tekemään resursseja. Oh! Resursseissa... Anteeksi, mitä? Miten niin vaan yksi? Ei oo todellista. Tippuko ne kaikki muut? Oi, prrkölö. Mä joudun menee uudestaan. Eli mä tarvitsen toisen semmosen. Vittu, tippuko ne kaikki? Toi on kyllä jo niinku syöpää. Voi perse. Tai jos mä pidän sitä mörkölliä silmällä. Tuolla. Mä tiedän, missä sä liikut. Lololol. Mua ei kiinnosta, koska mä oon vitusti paljon parempi ihminen kuin sinä. Ja mantaatit. Ei mitään kärryä, mitä noi oikeesti on. Turpaki. Joo, ei naurata! Se on semmonen, mistä mä uskallan käydä hakemassa. Okei, toi on syöpää. No nyt mulla on se, mitenkä mä saan sen... Tää on aika... No en voi sanoa silleen pelottava, mutta... Miten sen sanois? Ei pelottava, mutta... Säikäyttää aina silloin tälleen. Silleen kivasti. Seismic readings suggest a quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The central dark matter reactor will reach a supercritical state in T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Räjähti, saatana. Töttörö. Se ei kyllä kauaa odottanut. Okei, okay. Menen tänne. Pystytään edes vähän. Vähän edes hengissä. Sitten silikonikumi. Kyllä. Noin. Yes, loistavaa. Sitten me saadaan täältä... Välineistä. Pukka. Now I have a knife. Täällä oli tää repar. Crash fist powder. Okei, onkohan se... floating air pump. Kiitos. Oh fuck, mä käytin taas tätä energiaa. Silikonikumia evät. Hetkinen, mä tein semmosen O2-tankin. Missä se on? Where is my O2 tank? Se meni jo tonne. Loistavaa! Automaattista toimintaa. Tämä on harvinaista, herkku. Hyi, täällä on pimeä! Kukaan tykkää uida pimeässä? Joo, tulkaa alas. Mutta tää on edelleenkin vitsi, että tää on hieno. Toi kiertää niinku
tosi lähellä maata. Ja sitten toi menee tuolla niinku... Miksi mä näen sen läpi? Ai. Näen läpi. No, siitä pitäisi ilmoittaa F8:lla. Ah, joo, on se sama. Aa, se tekee ensiapupakkauksia tolleen niinku joo. Okei, eli mä en voi laittaa sitä. Repair tool, siis mä tarvitsen repair toolin edelleenkin sen fucking vitun töttöröön, elikkä magnesiumia titania mulla on, mutta crash fish powder. Mistä vitusta mä saan crash fish powderin? Älä nyt juokse kauhean karkuun. Joo, jää siihenkin. Ei. Tänne nyt sieltä. Mä tartten sut. Tänne nyt. Sä oot mun yksi toivoistani. Enkä mä pysty keräämään susta mitään. Lol, tää on tyhmä peli. Joo, älä kato mua noin vihaisesti. Tää on vaan peliä. You know, sä oot vaan dataa. Ei sun tarvitse olla vihainen mulle. Hussein. Mistä vitusta mä löydän sitä vitun töttöröötä? Mitä se ees oli? Mä enää muista. Okei. Okay. Mikä toi oli? Se oli joku vihreä juttu, mutta niinku... Mitä mä nyt tarttin siihen? Tarttin siihen crash fish powder. Eli jotain... Mä en varmaan vielä tavannut semmoista crash fishiä. Nää vaan juoksee karkuun. Tosta ei pystynyt ottaa mitään. Täällä oli joku tämmönen. Coral sample. On niin vaikeeta. Okei. I'm in fucking kumpikuja. Onko sitä ei voi tehdä? Ähä. Siinä ruoka. Vendetta. Kun mä tarttisin sen. Olisikohan... Ei. No, tallennetaan. Sekin on ihan hyvä. Mutta siis äänilogi sini. Kuva-albumi. Screenshot, joo. Aurora. Joo, Reg. Okei. Okay. Sitten ei ollut mitään hyötyä logi. Postele se. Ja niinku...
Mistä vitusta mä löydän semmos? Okei, mun oli pakko katsoa, koska mua alkoi itteeni ärsyttämään. Että mikä se on? Crashfish, että kun tää peli periaatteessa kertoo, mitä sä tarttetsi. Älä viitti piereskelee röyhtöön. Ai. Mitä vittu? Mitä? On noin vaarallisia. Okei, selvä. Pysyn kaukana teistäkin. Nyt mun täytyy saada happia. Kun se repairtool olisi aika jees. Nyt mun pitää löytää. Ja se on itse asiassa tämän jakson niinku prioriteetti. Haluaisin korjata sinut. En pysty siihen vielä. Mitäs nää tekee? Mihin meni the big guy? Mulla on knife. Ei! Pysy kaukana. Sä niinku leikit sillä metallin palalla. Okei, mutta pysy silti musta kaukana. Okei, thank you. Please come again. Okei. Olen tässä. Tutkitaas sitten. Tutkitaas koloja, vaikka mä koloista yleensä kauheasti dikkaakaan. Ai vittu. Okei. Kiva tietää. Siinä oli tosiaan se. Mä olin jo menettää kaiken toivon, mutta se oli nyt joku mustekala tuo. Sitten ei näkään pystynyt syömään. Mutta ei se haittaa. Mun mielestä meillä on ensiapupakkaus. Ja nyt mulla on se perkeleen hiekka. Aha. Miksi mä pystyn ottaa sua? Haloo. Why can't I? Kiva. Kiva silmäkaveri. Okei, katsotaas. Jos me nyt saatais se repair tooli tehtyä, itse asiassa mä kyllä jätän tällä hetkellä täältä ensiapupaketin. Sitten me varmaan juodaan vähän vettä. Ja vittu, siinä oli meidän kaikki vesi. No, ruoka minus yksi, H2O minus... Mätä! Hyy. Aivan, joo, pois. Meidän piti ottaa täältä... Titaania, magnesium... Ravinnepatukka, koska mä haluan syödä semmosen. Nyt mä käyn heittäis noin... Okei, elikkä ne mädäntyy aika nopeesti. Good to know. Joo. No, niistä tuli mustia palikoita, jotka ei näy, mutta se voi johtua ihan siitäkin, että mulla on grafiikat alhaalla. Eli ei ole edes suositeltavilla, vaan ne on vielä, niin kuin, vielä alemmilla. Että periaatteessa voisi ehkä nostaa, mutta katsotaan nyt. Sitten tosta resursseja ja perusmateriaalit. Ei, minun ei tarvitse tehdä mitään nuosta kuin välineistä. Sukelluskella ei, eikä soihtu, vaan repairing tool. Kyllä! Mä koskaan joudun tekemään tommosen uudestaan, niin mä tapan jonkun. Aloitan itsestäni. Niin hyvä. Noniin. Joo, ota nyt se käteen. Okei, tässäkin on poveri. That sucks. Wow! Mä sain tän toimintaa! Captain, a new message has arrived. Playing message. This is an automated bounce back from the Aurora mining vessel. Your distress signal has been received.
An emergency relief team will be dispatched to your location. Estimated arrival time, 9 hours. Okei, jälkeen ei tule koskaan. I could say that. Okei. Leflet. Onko susta mitään... Lifebot. 600 metriä. Siitähän me päästäänkin ensi jaksossa sitten. Me käydään katsomassa mitä tuolla Lifebotilla on. Mulla on puukko ja mulla on repairin tool. Se on kaikki mitä mä tarvitsen.